No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 kuvaa. Massikka kuvaa luontoa, eli maataloushommia. Tämähän on luonnos, kun maalla ollaan. Tämä ei ole semmoinen luontolaji esittelyvideo, ne on erikseen, mutta tämä on tämmöinen maatalousaiheinen Massikka kuvaa luontoa sarja video maatalousluontoon. Tässä on meidän lapisäkkejä, viimeiset lapisäkit, näitä 1000-litrasia tarkoitus laittaa tuolla laitteella, niin ne 1500-litran säkkeihin olen siirtämässä kaikki lapit 1500-litrasia, olen kaikki muut on siirtänyt. Kaikkiaan näitä oli kuusi kappaletta näitä 1000-litrasia säkkejä, niin neljä olen nyt jo siirtänyt näistä, niin tuossa joka toinen päivä eilen tein viimeksi tuohon. Tuo laite on tosi hyvä, ostin tuolta hankkia tämmöisen säkitysapulaitteen, niin säkit saa tuohon. Tuohon laitetaan ne remmit sitten roikkuu tuossa. Sitten kun täytyy ottaa irti ja siirtää laite pois ja saa ottaa traktorin siitohaarukalla siitä pois sitten täyden säki. Tuommoisia teen siinä nämä 1000-litraset, 1500-litraset, kun tässä vaikka tämä nyt on aika hyvin, mutta kun ne kallistuu tolleen kaatunut noin, että ne on tuolla lumessa sitten ja kastuvat talvisin sitten, jos ne on tuommoinen ihan vinos. Toi ei oikein ryhti pysy tuossa. Siinä niissä 1000-litrassa siis pysyy ihan suorana, mutta tämä ei oikein tämä, kun pallo tämä. Tää kallistuu tolleen, niin siirrän kaikki, tän siirrän seuraavaksi tästä osaa ja sitten tosta siirrän siihen viimeiseen säkkiin vielä noin sahaan pienemmät puut ja myöhemmin noin isommat sitten pilkontakoneen. Mutta nyt ei ole niitten aika. Mennään eteenpäin, tän tää massikauva luontosarja, tuolla alalohkossa ei käydä, kun käytiin siinä edellisessä videossa siinä uuden taimenkeruun kärryn esittelyvideossa, niin tässä on mansikan taimilaatikoita, näitä siis tulen käyttämään, etenkin tätä kokoa tulen käyttämään mansikan videolaatikoita, tilasin näitä 30 kappaletta lisää syksyllä, ne tulee tässä joskus tämän tai ensi viikon aikana, ja se ei ole tietysti paljon ole, mutta saa sitten keväällä testailla näitä. Muutama 300 tainta näihin ehkä mahtuu yhteensä, se käy paljon on, mutta siitä se alkaa sitten enemmän. Ensi vuonna saan ne taimet laitettua. Pressuhalli taitaa jäädä tekemättä tänä vuonna, kun saisi edes tolpat tehtyä maahan väännettyä syys ja sitten noi laitettua pressuhallissa näitä kiinnikkeet niihin. Noi ja sitten myöskin noi puita, siis tukipuut, niin saattaa se pressuhalli kokoaminen jäädä kevääseen, kun ne säilyy paremmin täällä nämä lumenpainolta täällä nämä ressukaarit talven ajan, niin siirrän sitten, tein vasta keväällä sitten sen pressuhallin, kun jos ei nyt hiiret syö vessua. Tuossa on mansikoita sitten noita. Kuukausi mansikoita siinä. Söin just elokuussa 24. päivä, vaan koska söin tästä yhden mansikan punaisen. Niin siinä on vielä kukkinut vielä. Tiedä valmistuuko nuo enää. Voihan se olla. On tässä lämmin tulos vielä. Että semmosia olisi siinä. Ei ole vettä tuolla, että kastella, kun on kuivia. Nämä kasvaa tämmöisissä ruukuissa, mutta viljelaatikoissa on isompi tila. Ja hyvin nämä näissäkin kasvaa, niin kuin näette. Todella paremmat mansikathan täällä mulla on kuin pellolla. Niin ensi vuonna kasvaa kaikki. Tulee vähitellen siirrän siis ne. Kaikki uudet kasvaa viljelaatikoissa. Tuossa on se patja, minkä päällä mä kerään niitä taimia sitten. Mutta semmosia, tää pitkä malli, niin tuo oli paras, toikin voisi olla hyvä, mutta aika näyttää. Joo, mennään eteenpäin tässä. Tässä näin väsy vähän tuossa pressuhalli. Täällä on siis näitä koneita. Edelliseen videolle esittelin niitä jo edellisessä massikkakuvaa luontovideo, niin nyt ei semmoista tule niiden esittelyä. No vaikka tänne 4 minuuttia. Täällä on nämä silpoiliherneet, käydään nyt nämäkin katsomassa vähän. Nämä on vähän kasvanut lisää sitten viime edellisestä osasta, kun me ensin kerran massikkakuva. Mutta tänään on muuten hyvä ilma kuvata, kun aurinko tuli aurinkopaiste illaksi. Olikin niin pilvinen päivä tänään aamupäivänä. En tiedä, viittisääkö me tuonne lohkoon mennä, kun se on savista. Silleen näkeehän nyt täällä, että ne ei kuki vielä. Aika matalia ne on, koska kylvä meni niin myöhään.
tai siis oli niin kauhea kuivuus, että nyt sateo vaan, että en tiedä, mitä niistä sitten tulee. Onhan tässä elokuun aikaa vielä muutama päivä ja sitten syyskuuta. Ehtiikö ne kasvamaan herneen palkoihin asti? Pitäisi puolet pitempiä olla, mutta onhan siinä nyt syyskuuta aikaa vielä niillä kasvaa. Aika näyttää. Täällä naakat repi tosta irti niitä taimia, niin sen takia niitä ei ole. Mutta aika hyvät rivit on silti kasvanut. Puolet kasvanut taas viime näkemään, kun sitä kävi. Ei tarvitse kastella. Ne on silpoili hernettä siis. Ensi vuonna kylvän ne 3 viikkoa aikaisemmin kuin tänä vuonna. Siis juhannuksen aikana kylvän ensi vuonna ne herneet, kun saan 3 viikkoa lisäaikaa, ne kasvuu, kun tänä vuonna kylvin ne heinäkuun 10. päivä suunnilleen. Paljonko se olisi ollut? 15. päivä. Niin. Saa 3 viikkoa laskin, että se lisää aikaa siihen. Toukokuussa en kylvä, kun sitten tulee tuholaiset ja syö kaikki herneen. Hernemadot täynnä herneet ja menee koko sato pieleen. Niin kuin viime vuonna meni. Kaikki meni. Mutta joo, mennään tänne eteenpäin tässä. Tää on A-lohko ja tämähän on poistumassa tää A-lohko. Ehkä jo ensi vuonna poistuu koko A-lohko tai osa ainakin. Niin tässä on vettä tässä. Täällä on mun maissien testiviljelyä tämmöisissä testialueilla. Tässä on tämmöisiä ruukkuja, maissit tulee ensi vuonna kasvataan tämmöisissä isoissa kukkaruukuissa, tämmöisissä viljelyruukuissa. Nämä on vadelman ruukkuja, mitä vadelmaviljelmiä käytetään vadelman kasvatuksessa, mutta nykyään. Mutta näitä soveltuu maissillekin ihan hyvin. Ja niissä on tuossa muovin päällä vähän multaa ripotte, niin sinne ne juuret tarttuu, sitten vettä imeivät siitä. Nämä on testi vaan tässä, että sittenhän ne tulee mansikkakankaiden päälle nämä purkit, että ne ei ole tämmöisen ruohikos. Tässä testivaiheessa ne on, kun ei tähän nyt voi mansikkakangasta levittää, kun täällä on mansikkamaa vielä. Hävitämättä mansikkamaan pois tästä. Ja 9 vuotta vanha mansikkamaa jo, niin ei mansikat enää tuota oikein. Että ei ole paljon mansikkaa enää tullut tästä lohkosta. Tolleen ne kasvaa siinä testialueella. Tässä on tämmöinen toinen testialue. Testi vaan vähän ylitiheesti, niin ne ei kasva oikein niin hyvin kuin ne yksittäiset. Että ylitiheä kasvatus. Ei ollut niin paljon noita purkkeja, mulla oli 10 vaan noita purkkeja. Niin noita isoja ruukkoja oli vähän 10, niin ei voinut. Näitä on melkein 80 kaikki ne, niin ei riittänyt tilaa, niin laitoin sitten tämmöisiä testiä testauksessa. Mutta en mä kyllä näihin isoihin saaveihin enää laita noita, että pieniä tuommoisiin ruukkuihin on paljon yksinkertaisempi nostella, niin tää on aika raskasta hommaa näistä siirrettää. Tähän käy ehkä voisi kuin 3 laittaa, niin tonne on paljon helpompi tuommoisiin laittaa. Tässä on sitten lisää näitä. Tässä on sitten vielä yksittäisiä. Nämä on vaikka samaan aikaan laitettu, niin toihan oli, nuo oli valkoisessa ruukussa aikaisemmin ja siisi mustiin. Niin nämä oli koko ajan mustissa ruukuissa, niin nämähän kasvaa aika hyvin tässä jo. Syyskuu kuitenkin vielä aikaa kasvaa, niin voihan niistä vaikka jotain vielä tulla. Onhan se mahdollista. Mahdollista, että siitä jotain vielä tulee näistäkin. Että syyskuun aikana ei se kyllä ihan ollut kyllä, kun nyt heinäkuun puoliväliä, heinäkuun loppupuolella kylvin nämä siemenet tuonne pikkuruukkuihin kasvihuoneelle, niin ne ei oikein aika riitä kyllä, olisi täällä riitä 90 päivää melkein. 70 päivää se luvataan bussissa, mutta syksy on kylmä jo, niin vaikka nyt ei vielä kylmä ole, mutta on kuitenkin kylmä, niin se voi olla, että ei ehdi kasvamaan tänä vuonna nuo, että jos olisi kuukautta aikaisemmin laittanut ne kasvamaan, niin sitten olisi voinut noista vielä tulla tänä vuonna. Olisi voinut olla mahdollisuuksia, jos olisi keväässä laittanut, niin sitten olisi. No on keltavalkoista maissia tänä vuonna. Ne on semmoista pitkulaista maissia, tämä keltavalkoinen. Luin tuolta yhdysvaltalaiset maissiviljelysivustolta, että tämä laike on semmoista pitkää 20 senttiä pitkää maissia. Ensi vuonna kokeilen semmoista keltaista maissia, joka kasvaa enemmän hieman lyhyempi, mutta sitten taas paksumpaa. Testaan semmoista maissia. Tää on nyt keltavalkoista vielä, että mulla vielä jää ne 500 siemen keltavalkoisiakin maissia, mutta niitä en ensi vuonna laitan.
laitan keltaista maissia sitten, että vaikka niitä voi pölytyksen takia sekoittaa, niin täytyy eri vuosina testaa, että miten ne keltaiset, ne on vähän vaativampia ne maissit sitten, keltaiset maissit kasvatuksessa. Mutta joo, mennään eteenpäin vielä tässä. Tässä on vielä aikaa, 8 minuuttia, niin kuvatusaikaa. Tää on vähän, nää korit vähän vaihtanut paikkaa, kun tuolla on niin savinen pelto, että täytyy vaihtaa prisbeekiekkorata kuivalle maalle. Mutta mennäänpä tänne. Auringon kukat kukkii siellä hienosti. Että sinne asti me ei tarvitse jaksaa kävellä tänään, kun mennään tänne lohkoon. Tää on viimeistä kertaa nyt nää maissit sitten tällaisessa puhtaassa pellossa. Tämmöisessä pellossa. Ensi kerralla sitten, ensi vuonna ei sitten enää. Ne on ruukuissa, sitten kaikki maissi kasvataan ruukuissa, mutta kyllä nyt jotenkuten kasvaa täälläkin, niin onhan näihin tullut näitä, vaikka nämä on tosi lyhyitä maissin varret kuivuuden takia, niin on sinne muutama tähkä, yksi tähkä kuhunkin tullut. Viime vuonna oli 2 tähkää jopa, että kasvoin, mä oon kastellut näitä kyllä näitä reunamaisseita. Niin, kyllähän nää sinne, mutta nää on semmosia, että tää laji on tämmönen pitkulainen maissi, että se ei tuu semmoseksi paksuksi ollenkaan, että vähän on jäi lyhyeksi kyllä. Enemmän ois toivonut. Siellä on joku raktori menee. Siellä on, minkäs merkkinen, tuo joku valametti, viljakuorma täynnä. Mutta nyt ei oikein mennyt. Ensi vuonna siis kasvataan ne. Ei kasva oikein siis savimaassa nää niinku, joku jossain luin, että savi ei ole oikein hyvä kasvu maissille, että maissi tarvii multava maa. Niin ensi vuonna ne kasvaa sitten multaruukuissa, niin saavat multaisen maa ja katsotaan ensi vuonna, että tulee minkälaisia maissia niistä saa sitten. Hankin lisää niitä sitten niitä ruukkuja tossa. Että tavoitteena olisi 1000 ruukkua, kun saisi, niin se olisi aika hyvä määrä. Että aika näyttääpä, miten paljon saa niitä ruukkuja hankittua ja mihin varat riittää nyt. Tässä kuitenkin kaikkia muitakin investointeja täytyisi tehdä. Mutta vähintelle 10 oli vanhasta jotain, siis olen saanut muilta sukulaisilta ne tyhjät 10 isoa ruukkua, niin en ole niitä ostanut itse. Mutta viime vuonna oli 1.5 pitempiä kuin tänä vuonna. Ei oo. Ja tämähän on semmoinen asia, että kun ne ruuku kasvaa, niin ei toi maastossa ei vesikään. Vaikka jos se on vettä tuolla päässä, niin eihän se vaikuta mitään sille. Kun vesi toisi kuin tämä pellos, kun se yläpäässä kuivemmassa paikassa kasvaa isommaksi. Mutta kun ne ruukussa kasvaa, niin silloin ne kasvaa varmaan joka paikassa yhtä viisoksi. Mutta joo, tämmöistä on maissilla täällä. Meillä on vielä 7 minuuttia aikaa. Katsotaan, miten nuo koemaissit noista ruukuissa kasvaa. Ne on testivertailu näihin. Ne on ohittanut nuo siemenistutukset. Joku siemenistutukset ei ole itännyt ollenkaan, niin yksikään ei ole tainnut itään niistä siemenistä. Tänne kylmin siemenet tällä alueelle, mutta eipä siellä taida yhtään siementä olla tulla maasta läpi. Siellä on niin savistakin, kun viitte lähteä kävelemään. Yhtään siementä ainakaan näy eikä vartta ole tullut maissin vartta tänne. Ihan on tyhjä pelto. Kaikki, jotka mätänikään, kuoli sinne tai kuivasi. Tässä on nää, on ainoat, jotka on taimiistutettuna. Nyt ne kilpailee näitten kokoisten, näitten viimeisten taimien kanssa ne ruukkutaimet. Nehän on vähän jäljessä vielä kehityksessä näihin, kun näistä osa kukkii. Mutta katsotaan, pääseekö ne kukintavaiheeseen. Sitten jos pääsee näihin kukintavaiheeseen, näihin yläkukintaan sitten, niin saattaa tulla jopa niitä tähkiäkin vielä noista syyskuussa, noista toisista. Tuosta ruukkutaimista toivotaan, että se kasvaa. Viime vuonna mulla oli ruukussa viimeisiä, siisin tää pellos niissä kuivia, niin niistä tuli, mutta ne oli välillä ollut kyllä täällä, että se voi vaikuttaa siihen. Mutta joo, katsellaan mitä tapahtuu. Täällä on sitten silpoyliherneen tää toinen ensimmäinen lohko, siis toinen halva pellos ensimmäinen lohko. Nää on vähän pitempiä nää silpoyliherneet. Eihän näistä kauhean pitkiä tullut, nää kukkii. Täällä on jo valkoisia kukkia. Aika näyttää, minkälaisia palkoja näihin tulee sitten ja paljonko nämä lisää kasvaa tästä vielä sitten. Mutta eihän nämä nyt oikein pituus ollut. Nämä perunavakoaurat, meillä on vähän varmaan liian syvää kylvinne, kun 20 senttiä syvälle, niin kesti se kasvu niin kauan, niin
ensi vuonna mennä sinne, että teen perunalakaudella ihan kuin säätä pyörät, että, tai säätä jalat, että saan valot vähän matalemmaksi 10 senttiä sen kylvösyvyyden niille herneille, jos se sitten toimisi paremmin. Tämä aikaisemmin itämää pääsisivät. Ja sitten 3 viikkoa aikaisemmin laittaisi myös maahan. Niin sitten voisi tulla. Mutta joo, semmoista se on. Aika näyttää. Sulla sitten joku herne tulee. Voi, en tiedä kuinka isoja ne on sitten palkot, mutta aika näyttää. Nyt ne on alkanut pukkimaan. Siis ollaan elokuun lopussa, kun piti tuholaisten takia kukinta-aika piti olla heinäkuun lopussa. Kuukauden jäljessä on ne tukinnat. Siitä mitä olin ajatellut. No, semmoista se on ensi vuonna. Tietää, että 3 viikkoa aikaisemmin laittaa, niin kukinnan saa sitten lähemmäksi ne elokuun alkuun. Elokuun alkupuolelle kukkiivat sitten herneet. Niin, silpoiriherne kasvaa ihan pellossa, ei tarvi mitään ruukkuja, kun se on savimaitten kasvi toi herne, niin se on ihan onnessaan savimailla. Mutta maissit menee kaikki ruukkuihin ja samaten mansikat viljelaatikoihin. Semmoinen tulevaisuus ja sitten niihin pystyy noissa maississa toi tippukastelun, semmoinen uusi systeemi tulossa niille ja sitten mansikoilla viljelaatikot käytän näitä vanhoja tihkuletkuja sinne. Nämä kaikki vanhat tihkuletkuni mitä on, niin laitan sinne ja sitten korjaan tarvittavat. Jos on rikki jostain, niin laitan korjausliittimet niihin kohtiin, niin ne tulee sinne viljelmälle. Sitten siinä on nokkosperhonen tuossa kohti. Tuossa noin. Nyt niin ne tulee sinne. Tähän tulee ensi vuonna hernettä, silpoili herneet tulee tänne ja rivit tulee näin päin sitten tähän näin. Niin kokonaan tämä alue tulee, voi olla että jopa tuonne alas asti, missä tuolla sähkötolppa on tuolla, niin tämä reuna tuolla on märkää tuolla päiten, niin toskin on kyllä märkää. Niin meinasi jos laittaa tämän koko alueelle hernettä tuonne alas asti, aika näyttää, jaksaako kylvää niin paljon vai ottaako tämä vaan yläosan tästä, se on toinen vaihtoehto. Että tässä oli mun aikoinaan parhaat hernealueet. Että tässä on nyt kohta aika loppuun, niin kuvaan tän alapellos. Nyt en tiedä, mitä siihen kylvän ensi vuonna. Aika näyttää sitä, mitä siihen kylvän ensi vuonna. Aurinkon kukka on tuolla ja tuolla puolella. Tähän tulee siis silpoilihernettä. Ja maissit menee tonne ruukkuun. Ja niin muuten, tossa noin toi A-lohko sitten, missä nyt on näitten ne maissit, ne on koemaissi, niin siinä se A-lohkosta tulee se päämaissi lohko sitten.